tuolta sivulle ja tehdä niinku kisonomaisen alun vaikka piilo tossa. Ja pystyisi tekemään pari hyppyä. Sinne pitäisi tehdä pari irrotusta pitkältä matkalta. Ihan tuommoinen pieni ihminen tuommoinen. Ottaa se koira, mitä se olta. Joo. Joo. Oh. Tämä on juuri se. Ai kun se on hieno. Hyvä, hyppää suoraan sinne alle. Hyvä. Joo. Olka sanoi, että eihän millään rottweileri ikinä mitään suojelua. Nyt se ajelee tuolta treenaamaan Orimattilaa suojelua. Se on oikein. Onko tää Mister? Oh. Tuoltapa kurkki. Eikö se Miskan pitänyt tulla tänne? Jossain välissä joo. Ootko sä jumissa siellä? Kaikki on niin. Täällä. Nepä tuot sivusta kuvaamaan, missä muuta kuin pääreihin. Aha. Mä en uskalla mennä mihinkä, että mä häirittää mitään. Et sä häiritse tässä vaiheessa mitään. Mäkin on ollut tuolla, mutta me vaan. Niin, että sä saat kuva. Hyvä. Noin se pitää. Oikein. Oho. Hyvä. liikut aina sen niin, että sä oot koiran sivulla. Mäkäräinen kurkku. Tästä annat kantaa se vähän. Tuo jälleen. Takana. Hyvä näyttää. Hyvä näyttää. Mulla on täällä väänkin. Oi miten hieno on.